6 talenttia on nähty, jäljellä vielä 1, jotta 7 tähden Otava olisi täydellinen. Hän on mies, joka tulee Turusta, ja hänen nimensä on Samppa Linna! Opan Gangnam Style! Mä olen! Mä olen aivan hapoilla! Samppa Linna, tervetuloa! Kiitos! Sinun talenttisi liittyy mihin? Mun talenttini on naisen naurattaminen. Okei! No kato, vanha turkulainen sanonta sanoo, että jos saa naisen nauramaa, se on puoliksi sun sänkys. Vaikka olis maskun sänky. Hä? Ja missä se toinen puolisko on? En mä tiedä, varmaan Ikea sängys sitten. Ei Ikea sängys, sä kuulit väärin hei. No niin, okei, hyvä. Joo, mut katos, mulla on semmonen tilanne, että mä aion saada naiset nauramaan turkulaiset yökerhossa. Ja moni pitää tätä vielä mahdottoman tehtävän. Kato, kun ne on turkulaisia naisia, joita mä tässä yritän kaataa. Ja mä yritän rikkoa Ikeen ennätyksen. Mä kaadan 6 naista yhdessä minuutissa. Ikeen ennätys on 5. Joo, eli olkaa valmiina. Tämä ei oo hymy pyllyyn. Tämä on hymypil... yhteen toiseen paikkaan. Samppa Linna, oletko valmis? Turkulainen ei ole koskaan valmis, ikuinen opiskelija, mutta kyllä mä olen, hei! Ole hyvä, Samppa Linna! Mä tulin naamal! Nyt sä varmaan ymmärsit väärin! Mä tulin naama vipil. Mä pääsin jono ohi, kun mä sanoisin, että mä olen Markku Veijalainen. Yksi jallu! Olko hyvä? Yleensä jallu tulee mulle kyllä ruskeis kirjekuores. Tiedät, mikä tamperelainen virus uhkaa turkulaisia? No? Se on morovirus, mut meillä on siihen lääke. Tamiflu! Katso, mitä chikeni, mitä ihani flikoi! Mitä visi pyörähtää parturin kautta! Katso, flikat! Tube vai nattube? Ei! Ei se mitään hyvää seksiä tahdo! Ei kiitos. Lähe sit mun mukaan! Hei! Jos ei sä tykkää sambasta, miten olis vaakamambo? Ja takaukemi! Tiedät mikä tämä on? Huomenna jouluajelua! Suomessa purku julistaa joulurauhan! Vielä vikas läppäteerus! Kiitos Samppa Linna! Se oli niin vauhdikasta toimintaa, että tarkistamme tuomaristolta, mitä tapahtui minuutin aikana. Samppa Linna, sinä nauratit 6. Korjaan 7 naista. Tehtävä suoritettu. Yes! Saa käyttää, mutta ei ole pakko hei! Biisi soimaan! Samppa Linna! Näin on kaikki 7 hahmoa esittäneet oman talenttinsa. Tällä